Hei ja tervetuloa minunkin puolesta tänne Uusia taitoja tulevaisuuteen koulutustilaisuuteen. Olen Roivion Kati Savonlinnasta. Olen toiminut siellä digiohjaajana nyt elokuusta alkaen tämän Uudet lukutaidot-hankkeen kautta. Ja sitä ennen olen varhaiskasvatuksessa toiminut lastenhoitajana noin 9 vuotta, aloittaen sieltä ihan alle 3-vuotiaiden ryhmästä edeten eskarilaisiin saakka. Ja digitaalisia tuotoksia on lasten kanssa tehnyt ihan sieltä pienistä saakka. Ja minä tulin kertoa teille nyt, miten meillä ollaan lähdetty kehittämään noita digitaalisia taitoja niin lasten kuin aikuistenkin osalta. Ja me ollaan lähdetty liikkeelle lasten mielenkiinnon kohteista. Lasten mielenkiinnon kohteiden huomiointihan tulee esille varhaiskasvatussuunnitelmassa ja esiopetuksen opetussuunnitelmassa tosi monessa kohti. Ja sitä kautta ne myös on noissa uusien lukutaiteen osaamisen kuvauksissakin. Siellä esimerkiksi tieto- ja viestintäteknologisen osaamisen kuvauksissa mainitaan, että digitaalisia ympäristöjä käytetään lasten ajatusten ja mielenkiinnon kohteiden näkyväksi tekemisessä. Myös siellä medialukutaidon alueilla siellä mainitaan, että käsitellään lasten omia mielenkiinnon kohteita mediassa, leikkien ja luovan ilmaisun keinoin. Sekä leikitään yhdessä sarjojen, pelien, videoiden, elokuvien tapahtumia ja huomioidaan ne lasten erilaiset mielenkiinnon kohteet. Sen lisäksi, että on lähdetty liikkeelle sieltä lasten mielenkiinnon kohteista, niin me valittiin koko varhaiskasvatukseen yhteinen teema. Me tehtiin tämmöinen valinta sen takia, että saadaan sitä yhteisöllisyyttä ja sitä vertaistukea siinä meidän arjessa. Ja meillä se yhteinen teema on Saimaa, koska se ympäröi meitä kaikkia. Syksyä on lähdetty miettimään siellä ryhmissä, että mikä on se asia, mikä siellä niitä ryhmän lapsia kiinnostaa. Esimerkiksi pienten ryhmissä niin on lähdetty ihan havainnoimaan ja retkillä dokumentoimaan niitä asioita, mihin ne lapset oikein kiinnittää huomiota. Isompien kanssa on käyty keskusteluja ja tehty ajatuskarttoja ihan tuohon Saimaaseen liittyen. Ja yhdessä ryhmässä oli tehty ihan suurennuslasit kartongista ja sitten siellä oli tehty semmoinen Saimaa-huone kaikista kankaista ja materiaaleista. Ja sinne oli kerätty kirjoja ja taustalle laittu myös soimaa luonnon ääniä. Ja se oli ollut tosi tykätty paikka ja siellä lapset sai aina pienryhmissä mennä ja sillä omalla suurennuslasillaan sitä kirjasta tutkia kuvia ja osoittaa, mikä on se oma mielenkiinnon kohde ja siitä annettiin kuva ja lähdettiin siitä eteenpäin etenemään. Meillä heräsi alussa kysymyksiä myös tästä, että kun on valittu yhteinen teema kuitenkin Saimaa, mutta sitten otetaan huomioon lasten mielenkiinnon kohteet, että eikö se Saimaa rajaa nyt sitä meidän ajatusta siinä. Mutta se Saimaa on se kaikki, mikä meidän ympärillä on. Käsittäen ne metsät ja eläimet ja asutuksen ja historian ja tarinat ja niin poispäin. Eli kaikki tavallaan, mitä sieltä lapsista nousee ne ideat, niin jollain tavalla liittyy sinne Saimaaseen. Ja syksyllä, kun lähdettiin tähän hankkeeseen mukaan, niin syksyllä jatkettiin ihan sitä normaalia arkea siellä ryhmissä. Siellä havainnoitiin, leikittiin, askarreltiin, jumpattiin, leivottiin, mitä ikinä tahansa. Ja nyt tavallaan uutena asiana oli se, että niistä toiminnoista, ja jos tehtiin jotain kädentöitä, niin niistä otettiin se valokuva tai videonpätkä.
ei pelkästään niin, että aikuinen ottaa sen kuvan, vaan että lapset on siinä mukana ottamassa kuvia. Ihan pienten lasten kanssa yhdessä, vaikka siitä omasta kädentyöstä otetaan se kuva. Ja samalla kun näitä ideoita ja aiheita sieltä lapsista syntyi, ne vietiin sinne eri oppimisen alueille ja laaja-alaisen osaamisen alueille. Mietin silloin, kun lähdettiin tähän hankkeeseen mukaan ja siinä on tuo Saimaa teema, että tuleeko meille 41 digitaalista tuotosta keväällä, missä on sitten aiheena Saimaan norppa. Koska usein kun lapselta kysyy Saimaasta tai siitä meidän lähiympäristöstä, niin siellä vastauksena tulee norppa. Mutta yllättäen siellä suosituimmaksi aiheeksi nousikin kalat. Toisena oli metsä ja luonto, vesistö, norppa, laivat ja saaret. Ja näitä asioita meillä on nyt tutkittu lähemmin. Meillä on myös koostettu tämmöinen Padlet-seinä, missä on meidän päiväkodit. Ja siellä näkyy joka päiväkodin ja ryhmän kohdalla sitten, mistä se aihe on lähtenyt liikkeelle. Siellä esimerkiksi on tuolla 1-3-vuotiaiden ryhmässä. Siellä oli ollut tämmöinen kalapeli, josta pystyi onkimaan. Ja se oli ollut tosi suosittu. Ja sitä kautta hyö on lähtenyt tutkimaan noita kaloja. Sitten siellä on Eskarissa ihan keskustelemalla kysytty, mitä ne lapset tietää Saimaasta ja mitä se Saimaa pitää sisällään. Ja sitä kautta on suoritettu niistä aiheista äänestys, mitä he lähtee sitten tutkimaan tarkemmin. Ja siellä oli sitten noussut tämä saaret heidän tutkimuskohteeksi. Sitten myös tuo 4-5-vuotiaiden ryhmässä on tutkailtu kirjoja ja käyty paljon metsäretkillä. Ja hyö taas on niin kuin lähtenyt tutkimaan noita vuoden aikojen vaihteluja Saimaalla. Mutta monia aiheita löytyy sieltä. Syksyllä tehtiin myös ryhmiin tämmöinen ennakkokartoitus. Siellä kysyttiin muun muassa niitä omia tuntemuksia digitaalisen taitoja ajatellen, mitä laitteita löytyy ryhmistä tai päiväkodeista, mitä lapset tällä hetkellä haluaa tehdä niillä laitteilla, jos niitä ryhmissä on. Ja sieltä nousi esille, että alle puolet meidän varhaiskasvattajista kokee olevansa alkutaipaleella. Ja jos niitä laitteita on käytetty, niitä on sitten käytetty pelkästään oikeastaan noiden oppimispelien käyttöön. Ja tosi vähän, noin 15,7% niin on tehnyt digitaalisia tuotoksia. Siellä myös kysyttiin, miten pedagogisia ideoita jaetaan ryhmien välillä. Niin se on ollut tosi vähäistä, mutta oli kyllä ilahduttavaa, että teknistä apua saa aina tarvittaessa. Eli kyllä siellä päiväkodeissa on aina ne muutamat henkilöt, jotka osaa teknistä apua antaa. Toki tässä ei selviä se, että onko se niin kuin tekninen apu vaikka tulostimen käyttöön tai tuohon tietokoneeseen liittyen vai sitten ihan siihen iPadin käyttöön. Se, että lähdettiin niistä lasten mielenkiinnon kohteista, niin otettiin nyt tosi vahvasti esille se, että nyt on se hetki, milloin lähdetään. Meillä on iPadit joka ryhmässä vähintään se yksi, niin että niitä lähdetään nyt käyttämään. Ihan vedoten myös siihen, että Vasu siihen velvoittaa. Samoin kuin siihen lasten mielenkiinnon kohteisiin, niin Vasusta löytyy myös tähän velvoitteita. Siellä mainitaan esimerkiksi, että lasten kanssa tutkitaan ja havainnoidaan tieto- ja viestintäteknologian roolia arkielämässä ja tutustutaan erilaisiin tieto- ja viestintäteknologisiin välineisiin, sovelluksiin ja peleihin. Ihan sama mitä uusien lukutaitojen osaamisen kuvauksissakin.
Digitaalista dokumentointia hyödynnetään leikeissä, tutkimisessa, liikkumisessa sekä taiteellisessa kokemisessa ja tuottamisessa. Henkilöstö ohjaa lapsia tieto- ja viestintäteknologian monipuoliseen ja turvalliseen käyttöön. Teknologia on osa monipuolista ja lasta osallistavaa oppimisympäristöä. Ja varhaiskasvatuksessa käytetään tieto- ja viestintäteknologiaa tarkoituksenmukaisella tavalla. Ja että sitä teknologiaa hyödynnetään meillä siinä toiminnassa. Samoin esiopetuksen opetussuunnitelma velvoittaa meitä. Esiopetuksessa meidän tehtävä on kotien rinnalla edistää lasten tieto- ja viestintäteknologista osaamista. Tieto- ja viestintäteknologian avulla tuetaan lasten vuorovaikutustaitoja, oppimisen taitoja sekä vähitellen kehittyvää kirjoitus- ja lukutaitoa. Esiopetuksessa käytetään ja sovelletaan myös tieto- ja viestintäteknologiaa tarkoituksenmukaisella tavalla. Ja monipuolisten työtapojen käyttö edellyttää, että oppimisympäristöissä on riittävästi erilaisia leikkiin ja opetteluun soveltuvia materiaaleja, havainto- ja työvälineitä sekä mahdollisuuksia käyttää tieto- ja viestintäteknologiaa. Lisäksi lasten lukutaidon kehittymistä tuetaan järjestämällä heille mahdollisuuksia leikilliseen kirjoittamiseen ja omien tekstien tuottamiseen tieto- ja viestintäteknologiaa käyttäen. Sekä opetuksessa hyödynnetään muun muassa leikkejä, pelejä ja tarinoita sekä tieto- ja viestintäteknologiaa. Kuten huomaatte, niin tosi monessa kohdassa tämä tulee esille. Ja silloin syksyllä, kun ollaan eletty sitä normaaliarkea ja otettu selville niitä lasten mielenkiinnon kohteita, niin tämä kevät me ollaan sitten niihin perustuen, mitä kuvia ja videoita siellä on otettu, niin lähdetty tekemään niitä digitaalisia tuotoksia. Tavallaan tämä on ollut meille se hyvä ratkaisu, että kasvattajat on saanut ja ryhmät itse edetä siihen omaan tahtiin ja olla sitten yhteydessä siinä vaiheessa, kun kokee, että nyt on valmis. Toki takaraja meillä on, että toukokuussa pitää olla valmista, että sen pidemmälle ei voi niin kuin tavallaan sitten viivytellä. Ja meillä on mahdollistettu se, että jokaisella ryhmällä on ollut se oma valinta sen aiheen mukaan, mikä siellä ryhmässä on ollut esillä, niin ideoida itse, minkälaisia tuotoksia ne haluaisi tehdä. Ja siinä minä olen ollut niin kuin tukena auttamassa ideoinnissa ja sitten katsottu yhdessä se sovellus, millä sen voi toteuttaa. Ja sitten siitä ryhmä on lähtenyt harjoittelemaan sen sovelluksen käyttöä. Ryhmässä kasvattajat on saanut itse valita, tuleeko ne siihen koulutukseen yksin, parittain vai se koko ryhmä. Ja suurin osa, ketä tällä hetkellä on käynyt koulutuksessa, noin puolet meidän kasvattajista, niin on halunnut tulla yksin siihen koulutukseen. On haluttu, että pystyy siihen omaan tahtiin etenemään. Ja ne on ollut ihan mielettömän ihania ne koulutukset. Sinne suurin osa tosiaan, että ne ei ole ikinä käyttänytkään iPadia, niin ne tulee ensinnäkin Teamsin välityksellä siihen. Se Teamskin on jo oma asiansa. Ja vielä kolmantena, että siinä on videokamera, joka on päällä. Että tosi monta uutta asiaa ja siltikin jo tosi rohkeina tulee siihen koulutukseen. Ja koulutuksessa on edetty niin kuin pienin askelin. Siinä on lähdetty nimenomaan niistä lähtökohdista, mitä tarvitaan, kun lähdetään lasten kanssa tekemään niitä tuotoksia. Eli tavallaan se kuvan lisääminen ja sitten siihen sen tekstin tai äänen lisääminen. Ja sitä on toistettu niissä koulutuksissa, että siihen tulee semmoinen varmuus. Ja on tosi jännää ollut, että kun siinä toistetaan tätä asiaa, niin yksi, kaksi huomaat, että siellä se kasvattaja meneekin minun eelle. Eli se innostus siellä on niinku tullut ja tosi monet on sanonut, että kun se koulutustunti on päättynyt, että näin helppoa, kun sitä onkin. Siitä on puuttunut
tavallaan se rohkeus tarttua siihen laitteeseen plus se henkilökohtainen tuki, mitä monet tarvitsevat. Ja on toki painotettu myös sitä, mikä on tärkeää, että ei tarvitse niin heti osata kaikkea, vaan että sitten kun tavallaan perusasiat tulee haltuun, niin siinä voi myös lapsen kanssa miettiä, jos ei heti muista, että miten tämä meni, niin tuoda sitä mallia, että voidaan yhdessä miettiä ja tutkia, että mistä mitäkin tapahtuu. Nuo uusien lukutaitojen osaamisen alueet on ollut myös tärkeänä osana meillä näiden digitaalisten taitojen harjoittelussa. Ja alle 3-vuotiaiden kanssa TVT-osaamista meillä on toteutettu niin, että iPadeilla on otettu kuvia yhdessä lasten kanssa niistä lasten mielenkiinnon kohteista, leikeistä, leluista, kädentöistä, piirustuksista, ja katseltu sit niitä yhdessä otettuja kuvia ja jaettu niitä myös huoltajille. Yhdessä on etitty ryhmätiloista esimerkiksi eri värejä ja otettu niistä kuvia. Luonnossa retkeillessä on kuvattu lasten ihmetysten aiheita. On tehty kuvahakuja yhdessä lasten kanssa lapsia kiinnostavista aiheista. On rikastutettu leikkejä äänin ja kuvien muodoissa. On esimerkiksi ne autoleikkiin laittu auton ääntä. Tai jos siellä on joku dinosaurusleikki, niin laittu joku vuori tausta kuva iPadilta sinne taustalle. Ja nyt tosiaan ollaan tekemässä niitä digitaalisia tuotoksia, missä se TVT-osaaminen tulee myös esille. Sitten alle 3-vuotiaiden kanssa medialukutaitoa ollaan toteutettu katsomalla kirjoista kuvia ja samalla sanotettu ja kiinnitetty huomiota niihin kuvien yksityiskohtiin. On luettu satuja, tarinoita, loruja, etsitty muun muassa tuohon Saimaa-teemaan liittyen lasten mielenkiinnon kohteista sekä muista lasten esille tulleista aiheista, niin kirjoista kuin internetistäkin sitä lisätietoa. On kuunneltu musiikkia ja laululeikkejä. On tallennettu sitä itse soitettua musiikkia soittimilla ja kuunneltu tallenteita sitten yhdessä. Edelleen ollaan otettu valokuvia niistä retkiltä, kuunneltu luonnon ääniä ja tallennettu niitä. On kuvattu ja videoitu toimintahetkiä esimerkiksi pukkeamistilanteissa ja katseltu tallenteita yhdessä. Ja on kuvattu niitä lasten leikkejä, kädentöitä, onnistumisia, katseltu niitä yhdessä, jaettu huoltajille ja käytetty toiminnan suunnittelun ja arvioinnin tukeena. Muutamat meillä on nyt jopa innostunut koosteen tekemisestä siitä toimintakaudesta, noita kuvia ja videoita apuna käyttäen ja Thinglinkkiä hyödyntäen. Ja siellä tosiaan tulossa niitä erilaisia digitaalisia tuotoksia, esimerkiksi vesielementtinä, tutkimuksia vedestä, nallet Saimaalla ja kuvakoosteita. Tässä minulla on yksi alle 3-vuotiaiden ryhmässä tehty esimerkki. Tässä on Thinglinkin linkki, mutta sitä ei ole Thinglinkillä tehty, mutta minä en muuten saanut sitä tänne mukaan. Kuten tässäkin huomaa, niin
sen yhden pienen digitaalisen tuotoksen tekemiseen liittyy monta oppimisen aluetta ja myös uusien lukutaitojen osaamisen alueista yhdistyy. Ne kaikki linkittyy aina toisiinsa. Alle 3-vuotiaiden osalta ohjelmoinnillista ajattelun kehittämistä meillä ollaan toteutettu leikkien yhteydessä nimeämällä leikissä olevia leluja, esineitä, tavaroita, kuvailtu niiden ominaisuuksia ja lukumääriä. On esimerkiksi ajateltu pienet ja isot autot erikseen, jaoteltu leikoja värien mukaan ja niin edelleen. Yhdessä lasten kanssa on harjoiteltu lajittelua keräämällä lelut niille kuuluville laatikkoihin ja hyllyihin. On katseltu ja tutkailtu päivä-, pukemis- ja käsipesujärjestyskuvia ja laitettu vaatteet yhdessä lapsen kanssa pukemisjärjestykseen niiden kuvien avulla lattialle jonoksi. On rakenneltu mallista 2-3 tornin rakennelmia, leikitty laululeikkejä ja liikuntaleikeissä käytty esimerkiksi eläinten kuvia hyödyksi ja juostu sen eläimen pesään, jonka kuva on näytetty. Tai liikuttu sen eläimen mukaisesti, jonka nimi on sanottu tai kuvaa näytetty. Samoin tuolla 3-5-vuotiaiden ryhmissä on toteutettu TVT-osaamisen osa-alueita. On etsitty sitä tietoa, tehty kuvahakuja, mutta toisin kuin siellä pienillä, niin otettu äänihaku siihen mukaan niin, että lapsi myös itse saa sen äänellään sanoa sen hakusanan. On tutkailtu maailmaa katsomalla iPadin kameran läpi ilman kuvaamista, miltä se maailma oikein näyttää. Ja lapset itse nimenomaan ottanut kuvia niistä omista kädentöistä, askarteluista, piirustuspaikoista, lempipaikoista, leikeistä, leluista ynnä muista. On zoomailtu ja rajattu itse otettuja kuvia, käännelty niitä ylös alasin ja sivuttain. On nimetty laitteita ja välineitä ja juteltu niiden käyttötavoista ja mietitty, mitä niistä laitteista myös kotoa mahtaa löytyä. Lapset on itse videoinut toimintaa, luonnon ääniä, leikkejä. Samalla kun on kuvattu ja videoitu, niin on harjoiteltu sen iPadin huolellista käyttöä ja hyviä työasentoja. On harjoiteltu äänenvoimakkuuden säätämistä, rikastettu leikkejä, pelattu oppimispelejä ja myös ne digitaaliset tuotokset myös 3-5-vuotiailla on esillä. Medialukutaito myös katselemalla, tutkailemalla, lukemalla kirjoja ja nyt enemmän tuotu sitä keskustelua siihen mukaan, kun niitä kuvia on katseltu ja tarinoita luettu. On etsitty sitä tietoa kirjoista, lehdistä ja internetistä. On sadutettu lapsia ja kuvitettu omia satuja, kerrottu tarinaa omasta piirustuksesta, viety se digitaaliseen muotoon. Näin on saatu lisäarvoa sille piirustukselle, kun siihen on lisätty omalla kerronnalla sitä ääntä tai lisättyä itse soitettua musiikkia sinne taustalle tai sitten valmiita objekteja laitettu sinne, esimerkiksi eläimiä tai kulkuvälineitä. On kuunneltu musiikkia ja leikitty laululeikkejä, tallennettu yhdessä niitä laulettuja lauluja ja kuunneltu ja katseltu niitä. Lapset on osallistettu dokumentointiin ja samalla myös näitä 3-5-vuotiaita ohjattu siihen huolelliseen käyttöön, mutta samalla myös jo alettu harjoittelemaan sitä luvan kysymistä, kun otetaan kuva, jos siinä sattuu olemaan muita lapsia tai aikuisia, tai jos otetaan vaikka toisen rakennelmasta kuvaa, että saako siitä kuvan ottaa. On otettu kuvia eri etäisyyksiltä ja pohdittu, miten se kuvattava kohde muuttuu ja miltä se oikein näyttää. Ja täälläkin on tulossa erilaisia tuotoksia 3-5-vuotiaiden osalla. Siellä on tulossa Hyvä kaveri kalat, Saimaa-aiheinen elokuva, pöytäteatteri, jossa hahmoja liikkuu lasten sadutuksista nousseet Söpönorppa, Hannu Hauki ja Lennilokki.
tarina kuutista ja norppaperheestä, vuodenajat Saimaalla ja paljon muita. Ja tässä on yksi ryhmä tehnyt yhden tuotoksen, jossa on kuvattu päiväkodilla oleva laiva, ja lapset on ollut siinä leikkimässä ulkoiluaikaa, ja siitä heillä on lähtenyt sitten lapsilla ajatus, että se seikkaileekin tuo laiva Saimaalla. Siitä on tehty tarinaa ja tutkittu eri tavoin, mutta täällä on yksi hauska kohta lasten ihmetyksistä. Ja niistä voi ehtiä rannalta fossiileja. Ja ei muuta. Joo, eli siellä on mietitty lasten kanssa, että lapsilta noussut kysymys, että onkohan Saimaassa haita ja dinosauruksia. Ja sitä kautta lähdetty tutkimaan, että onko niitä. Ja sitten sieltä onkin, että niitä on fossiileita. Ja sitä kautta lähtenyt sitten taas miettimään, että minkälaisia eläimiä siellä Saimaalla oikeasti onkaan. 3-5-vuotiaiden kanssa on ohjelmointiosaamista toteutettu leikkien yhteydessä, myös sitä ryhmittelyä, mitä tuolla pientenkin puolella. On harjoiteltu lajittelua siellä arjen toiminnoissa, just keräämällä niitä leluja, mutta myös silloin, kun riisutaan ulkovaatteita, niin laittamalla niitä hanskoja ja kenkiä ja pukuja just niille tarkoitettuihin paikkoihin. Ja sitten kun lopetetaan ruokailu, niin he vievät ruokailun välineet ja astiat niille kuuluville paikoille. Sitten on myös kokeiltu pukemisjärjestyksen vaihtamista. Kun meillä on pukemisjärjestyskuvat, niin vaihdetaankin ne ihan toiseen järjestykseen ja lapsien kanssa yhdessä mietitty, onnistuuko se pukeminen oikein siinä järjestyksessä, ja niistä on myös otettu videoita. On tutustuttu eri muotoihin ja etsitty niitä ympäristöstä, laitettu muotoja järjestykseen mallin mukaisesti, rakenneltu leekoja annetun mallin mukaan, punottu helmiä tietyssä järjestyksessä värin mukaan, rakenneltu värijonoja multilinkkuutioilla. Muovailussa on mietitty usein, kun se asia, mikä muovaillaan, että mikä siitä, jos vaikka pupu muovaillaan, että mikä siitä pupusta tekee sen pupun tai pallosta pallon. On tehty pisteestä pisteeseen kuvia ja labyrinttejä, joissa on käytetty helppoja käskyjä. Esimerkiksi mene eteenpäin, käänny, pysähdy. Ei vielä olla menty siihen, että miten monta ruutua esimerkiksi pitää mennä eteenpäin. Rytmitavuilla on tehty taa- ja titi-taputusleikkejä. Muotojen avulla on tehty omia jumppia, jossa neliö voisi olla vaikka hyppää, kolmio nosta kädet ylös ja ympyrä pyöri ympäri. On leivetty ohjeen mukaisesti ja samalla mietitty muun muassa, miltä esimerkiksi eksi maistuu, jos sieltä sen sokeri jättää pois. Eskareitten osalta kans TVT-osaamista toteutettu ja ollaan tiedonhakua etsitty. On opeteltu ryhmässä olevien laitteiden käyttöä, miten sen laitteen saa käyntiin, miten saa pois päältä, mistä ääniä voi säädellä, miten laitetta voi ladata. On harjoiteltu jo näppäintaitoja kirjoittamalla esimerkiksi omaa nimiä tulostamalla se. On opeteltu tunnistamaan yleisimpiä symboleja, virtanäppäin, äänenvoimakkuus, kamera, mikrofoni, play ja stop symbolit, pelattu oppimispelejä. On keskusteltu kotona pelattavista peleistä ja niiden ikärajoista. On pohdittu, voiko kaikki internetissä oleva tieto olla luotettavaa muokkaamalla esimerkiksi niitä itse otettuja kuvia eri etäisyyksistä rajaamalla ja kääntelemällä niitä ja tekemällä omia uutisia. On tehty ajatuskarttoja niistä lasten mielenkiinnon kohteista. Ja lapset on kuvanneet sitä toimintaa ja osallistuneet pedagogiseen dokumentointiin.
On harjoiteltu myös eskarilaisten kanssa iPadin huolellista käyttöä, rikastettu leikkejä ja tehty digitaalisia tuotoksia. Medialukutaitoon liittyen ollaan katseltu, tutkailtu, luettu kirjoja, keskusteltu niistä kuvista ja kirjan tapahtumista ja nyt vielä syvemmin kuin siellä aikaisemmin 3-5-vuotiaiden kanssa ollaan mehty niihin hahmoihin, hahmojen ominaisuuksiin ja tunteisiin, pohdittu miten se tarina muuttuisi, jos tapahtumia muutettaisiin, verrattu kirjoissa esiintyvien eläinten kuvia tietokirjan kuvaan tai internetissä löytyvään kuvaan, miltä se siellä näyttää. On etsitty tietoa ja on tehty omia musiikki-, tanssi- ja jumppavideoita, joita sitten aina yhdessä katsellaan. Lapset on myös päässeet itse kertomaan esimerkiksi siitä viikosta ryhmän blogiin ihan niillä omilla kuvilla ja kertomuksillaan. On keskusteltu pelaamisesta ja median käytöstä kotona, mitä pelejä pelataan, mitä ohjelmia, elokuvia katsotaan, katsotaanko niitä ohjelmia tai pelataanko yksin vai jonkun kanssa, millaisia tuntemuksia se pelaaminen tai jonkun ohjelman tai elokuvan katsominen on herättänyt. Ja on myös tutustuttu ikärajasymboleihin. Eskareilta on tulossa omia digitaalisia tuotoksia. Siellä on tulossa muun muassa Saimaa-uutiset, voimahahmot Saimaalla, tietoiskuja Saimaan kaloista, runoja Saimaalta, omat tarinat. Ja tässä on yksi kalavideo eskarilaisten tuottamana. Lyhyen ihle, sillä kerrottaisi etäpeliä. Hauki on petokala, joka syö muita kaloja. Joku touet on niin isompi. Ahven on vihreä ja sillä on mustia raitoja. Ahvenella on punaiset evät ja pyrstö. Kissat tykkää ahveneesta. Ahvenet syö planktonia. Isoimmat ahvenet syö hyönteisiä ja pikkukaloja. Ahven on Suomen kansalliskala. Muikku on pieni kala ja se maistuu perunamuisten kanssa hyvältä. Mä oon syönyt muikkua. Muikku on hopeakylkinen ja valkeavatsainen. Muikut syö planktonia ja isommat muikut syö myös pikkukaloja. Syö särke, se kasvattaa järke. Särjen latinan kielen nimi on Rutilus Rutilus. Tiesittekö, että särjellä on punaiset silmät ja punaiset evät? Perusväri on vaalea ja kyljet hopeat. Särjellä on isot suomut. Särki syö pohjaeläimiä ja kasvisravintoa. Tässä on lapset itse saanut miettiä, mitä ne haluaa siitä kalasta tietää ja on ottaneet selville. Toinen tässä on Ketun ja Pupun ja Suden talvielokuva. Ketun ja Pupun ja Suden talvielokuva. Kettu ja Pupu oli ystävyyksiä. Ne talustivat metsässä. Ne eksyivät metsään ja yrittivät löytää kotiin. Sitten susi nähti ne, meni niiden luo. Susi auttoi niitä menemään totiin, näytti niille tien. Entin ne löyttivät kotiin ja sitten kiittivät tuhta. Papu!
Eskarilaisten kanssa myös on ohjelmointiosaamista toteutettu ryhmissä just lajittelemalla leluja, mutta myös sen leikin teeman mukaan eri leikkeihin, rakentelu, kauppa, parpi tai ponileikkeihin. On tehty sitä vertailua, luokittelua, sarjoittamista niin leluilla, leikoilla, helmillä, multilinkkuutioilla kuin kynätehtävilläkin. On leikitty erilaisia leikkejä, käskyleikkejä, laulu- ja liikuntaleikkejä, sääntöleikkejä, leikitty ihmisrobotteja, ohjattu kaveria johonkin tiettyyn paikkaan, ratkaistu salaviestejä, tehty pisteestä pisteeseen tehtäviä, ohjattu ruudukon läpi hahmoja, käskyillä ja nuolisymboleilla. On pelattu erilaisia ohjelmointiin liittyviä oppimispelejä. No, meillä on ollut käytössä nuo möllit, Alex, Codaplay ja Lightbot Hour. On tutustu käytössä oleviin sovelluksiin, niiden toimintoihin ja käyttötarkoituksiin. On tutkittu laitteita ja leluja ja mietitty, jos niissä on joku ohjaava laite sisällä, että mitä tapahtuisi, jos esimerkiksi kauko-ohjattavasta autosta puuttuisikin jokin näppäin, miten sitä autoa voi sen jälkeen ohjata. Tai itkeekö vauva onukke oikeasti vai mistä se itkun ääni oikein tulee. Ja mietitty myös, millainen olisi se oma lempi älylelu, mutta vielä sitä ajatusta ei ole saatu viety niin pitkälle, että olisi esimerkiksi piirretty se oma älylelu ja siitä keksitty sille ominaisuuksia ja toimintoja. Muutamissa ryhmissä meillä on ollut mahdollisuus koulun puolelta lainata esimerkiksi noita piipot, lattiaropettaja, jotka koillaan niiden toimintaa, mutta varhaiskasvatuksessa meillä ei niitä vielä ole käytössä. Ja kaiken tämän työskentelyn tukena niin on ollut mie sieltä elokuusta tuonne heinäkuuhun saakka, niin ideoinnissa kuin sovellusten käytössä ja missä tahansa vaan tarvinnut. Sitten on koottu tämmöinen sivu, josta kaikki löytyy yhden linkin takaa, koska sähköpostiin kun laittaa ohjeistuksia ja muuta, niin ne aina sinne hukkuu. Ja täällä on esimerkiksi työskentelyn tueksi jaeteltu nuo tieto- ja viestintäteknologian osaamisen alueet, medialukutaito ja ohjelmointiosaaminen. Siellä on esimerkkejä työskentelyn aloittamiseksi liittyen tuohon Saimaa-teemaan ja ohjeita sovellusten käyttöön. Tietosuojaopasta, opettajan tekijän oikeusopasta ja digitaalista lautapeliä ja niin poispäin. Ja täältä pääsee aina sitten katsomaan just sen ikäryhmän asioita, mitä haluaa. Täällä on esimerkiksi toimintataulut 1-3-vuotiaille, jotka on koottu noista uusien lukutaitojen osaamisen kuvauksista eri ikäryhmille soveltuviksi. Sitten on myös, jos joku haluaa meillä jo sähköisesti ruveta käyttämään, ei niinkään noita perinteisiä paperiversioita, niin on tehty myös sähköiseen muotoon nuo osaamisen kuvaukset. Täältäkin pääsee eri ikäryhmiin, jos otetaan tuo 3-5-vuotiaat, niin täällä on eriteltynä se osa-alue. Ja täältäkin voi valita vaikka käytännön taidot ja täältä tulee sitten tavallaan pelin muodossa. Voi esimerkiksi lapsen kanssa yhdessä katsoa, mitä taitoa lähdetään harjoittelemaan. Nyt sieltä tuli esimerkiksi etsikää leikkikameroita, käytöstä jo poistettuja näppäimistöjä ja muita lasten leikkeihin. Eli täällä tulee niin kuin vähän vinkkejä, miten niitä osaamisen kuvauksia voi siellä arjessa hyödyntää. Sitten ollaan tekemässä myös työskentelyn tueksi monilukutaitosuunnitelmaa, minkä tarkoitus on korvata meidän perinteinen TVT-strategia. Tästä on tarkoitus tehdä semmoinen avoin verkkosivusto, mihin myös huoltajat pääsee tulemaan ja että se jatkossa toimii meidän kasvattajien tukena ja sieltä löytyy niitä esimerkkejä sinne käytäntöön eri noista osaamisen alueista.
Ja haasteitahan meillä on ollut. On meidän asenteet, plus sitten on tietohallinnon kautta tullut erinäisiä haasteita. Eli just kuten varmaan monessa muuallakin, niin tämä TVT:n käyttö on nähty muusta toiminnasta erillisenä toimintona. Eli on ajateltu, että kun lähdetään noita TVT-taitoja kehittämään, niin meidän pitäisi erillinen tuokio sitä varten sitten toteuttaa, että voidaan niitä siinä arjessa ottaa käyttöön. Samoin on monesti kuullut, että mistä aikaa kaiken opetteluun, ja pitäisi ensin osata ensin, niin kuin siellä lasten kanssa voi ruveta niitä tekemään. Mutta meillä niin kuin siellä taustalla on paljon myös sitä, että on koettu niin haasteellisena tuo iPadin käyttö, eikä ollut sitä rohkeutta siihen tarttua. Ja se taas tekee sen, että sitä ei pidetä niin tärkeänä, se jää aina sinne muiden asioiden alle. Meillä oli myös käsitys, että ei pienille voi antaa iPadia käteen, edes 3-vuotiaille, että se ottaisi sen valokuvan. Ja ne on hämmästyneitä, kun on sanonut kyllä, että meillä on kyllä hyvät suojat niissä iPadeissa, ja alle 3-vuotiaskin on osallistunut kuvien ottamiseen yhdessä aikuisen kanssa, että ihan voi hyvin 3-vuotiaalle antaa sen padin kuvien ottamiseen. Sitten meillä on myös paljon tätä, että jos siellä ryhmässä on yksi henkilö, joka jollakin tavalla osaa, niin helposti se kääntyy sen puoleen, että tee siihen, kun siihen osaat. Mutta nyt tämän hankkeen kautta on lähdetty siitä lähtökohdasta, että meillä kaikki kasvattajat nyt harjoittelee käyttämään niitä iPadeja ja yhden sovelluksen ottaa haltuun. Tämäkin on jännä, että meillä myös se, että puhutaan paljon, että lapset pitää osallistaa siihen tekemiseen, mutta sitten kun tavallaan niitä taitoja tulee ja tavallaan siinä kiireessä se helposti menee siihen, että aikuinen ottaakin ne valokuvat, tai jos lapsi ottaa ne valokuvat, niin aikuinen sitten tekee sen digitaalisen tuotoksen. Ja tästä nyt kovasti pyritään pois, että se lapsi oikeasti on siinä osallisena mukana. Ja toki myös tämäkin on ollut haasteena, kun ei ollut tietoa siitä, miten digitaalisuutta voidaan liittää niihin perinteisiin tapoihin, ennen kuin saadaan näitä malleja ja esimerkkejä tuotua sinne arkeen. Laitteet meillä on vanhoja, ei toimi kunnolla, että nyt ollaan saatu yhdet uudet padit joka ryhmään. Sitten meillä on noiden tietoturvallisten sovellusten tarkistaminen kesken. Tietohallinto lähti hakemaan semmoista tietosuojapalvelua syksyllä, mikä tarkistaa meidän kaikki käytössä olevat sovellukset. Ja sitä kautta meillä ei ole ollut kuin 2 sovellusta itse asiassa käytössä ennen kuin saadaan ne tarkistettua. Samoin tuo projektisanana ne on ollut väärä. Se on kauhistuttanut monia, koska se on tuonut mieleen sellaisen, että tämä on nyt joku tosi iso projekti, mitä on niin kuin haastavaa tehdä, mutta sitten kun on käyty keskusteluja, onkin ymmärretty, että se on sitä arkea, mitä me eletään, ja ei ole niin isosta asiasta kyse. Olisiko jollakin jotain kysyttävää tässä vaiheessa? Kiitos paljon. Me lukaitään enempää. Kiitos vaan kaikille.